Simon Elo, olkaa hyvä. Arvoisa ministeri, hyvät median edustajat, niin kuin tässä on tullut esille, niin tämähän keskustelu ja tarve tälle paperille ohjelmalle lähti siitä tilanteesta, mikä suomalaisia syvästi järkytti sekä Oulussa, Helsingissä että muillakin paikkakunnilla ulkomaalaistaustaisten henkilöiden tekemiä, voi sanoa törkeitä seksuaalirikoksia tässä vaiheessa, tietysti epäilyjä. Lisäksi taustalla on se tosiasia, mitä ei voi kiistää, että yliedustustilastoissa on tällaisissa rikoksissa ulkomaalaistaustaisilla henkilöillä, ja näissä monissa tapauksissa kyse on myös Suomeen turvapaikkaa hakeneista henkilöistä, mikä tässä myös on tullut esille. Siksi tähän työhön on lähdetty. Sinisillä oli kolme lähtökohtaa. Ensinnäkin maahanmuuton pitää olla hallittua, maahanmuuton pitää olla laillista ja maahanmuuton pitää olla suomalaisten yleisesti hyväksymää. Näillä lähtökohdilla lähdettiin tekemään myös tätä ohjelmaa ja neuvottelut olivat tiukat, mutta erittäin rakentavat ja siitä kiitän hallituskumppaneita. Tärkeää on se, että jos me saataisiin siirrettyä tämä turvapaikkaprosessi, haku Euroopan ulkopuolelle, me vältettäisiin itse asiassa monet niistä ongelmista, mitä meillä kansallisesti tässä on. Laiton maassa oleskelu loppuisi, oikeuslaitos joutuisi käsittelemään valituksia kielteisistä päätöksistä ja pakkopalautuksia niiden osalta, jotka on kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneet, niin ei tarvittaisi, koska maahan ei tulisi suoraan ihmisiä, joiden suojelun tarve päättyisi ja palauttaminen lähtömaahan olisi sitten jopa mahdotonta. Näin ollen nimenomaan EU-tason ratkaisu on avain siihen, että jos me halutaan välttää se vuoden 2015 kaltainen siirtolaiskriisi. Ja niin kuin tässä tuli ministeriltä esille, niin Suomihan on pian EU:n puheenjohtajamaa. Ja siniset odottaakin, että tämän paperin myötä hallituksen kaikki keskeiset ministerit ajavat EU-tasolla hallituksen nyt yhteisesti sopimaa linjaa. Eli Eurooppaan pyrkivien turvapaikan tarpeen arviointia on syytä keskittää EU:n ulkorajoille. Ja Eurooppa-ministeri Sampo Terho tapasi tämän ajatuksen tiimoilta virkaveljeen eilen Brysselissä ja käsitys on, että tämä ajatus jaetaan laajalti EU-maissa. Tässä olemassa tehdyt muutokset ulkomaalaislakiin on erittäin kannatettavia. Mahdollistaa se, että nopeutetussa käsittelyssä voidaan turvapaikkakäsittely tehdä Suomen rajalla ilman, että henkilö pääsee maahan. Tätä moni kansalainen on sanotaanko toivonut, että tällainenkin käsittely on tietyissä tilanteissa mahdollista. Esitetään, että törkeä rikokseen Suomessa syyllistynyt voi menettää kansainvälisen suojelun aseman. Rikokseen syyllistyneitä ulkomaalaisia, sanotaanko, ei ylipäätään kaivata Suomeen takaisin. Täytyy sanoa ajankohtaisen keskustelun liittyen, että esimerkiksi ensin kun taistellaan raakalaismaisen ISISin riveissä ja sitten vingutaan takaisin Eurooppaan, niin ei meiltä sille sympatia heru, niin kuin ulkoministeri Soini on sanonut. Nämä henkilöt saa toiminnalleen sen lopun, minkä heidän toimintansa myös ansaitsee. Pysyvään oleskelulupaan ehdotut muutokset ovat myös erittäin paikallaan. Ne varmistaa sen, että jatkossa pysyvän oleskeluvan saisivat vain ne henkilöt, jotka jo pidempään opiskelleet ja tai käyneet töissä. Tällä kaudellahan tehtiin jo aikaisemmin muutos, jolla varmisteltiin, että oleskeluvat myönnetään määräaikaisina ja perustetta tarkastellaan puolen vuoden välein. Tämä kaikki tietysti meidän kansainvälisiä sopimuksia ja niiden määritelmiä kunnioittaen. Asumis- ja ilmoittautumisvelvollisuus on myös hyvin tärkeää laajentaa. Tässä on ollut julkista keskustelua, että pitäisikö kaikki kielteisen päätöksen saaneet turvapaikanhakijat ottaa säilöön. Miksi tämä hallitus ei sitä tee, niin on ennen kaikkea taloudelliset syyt. Maksaisi yli 650 miljoonaa euroa vuodessa arvion mukaan. Ei ole taloudellisesti järkevää. Se, mitä me voimme tehdä, on nimenomaan, että käännytyspäätöksen saaneilta odotetaan säännöllistä ilmoittautumista ja velvollisuuksien laiminlyönnistä tulee sitten mahdollisesti myös tämä säilöönotto. Suomessahan ei pidetä ketään perusteetta säilössä, eikä siellä kenenkään ole pakko istua. Meillähän on vapaaehtoisen paluun mahdollisuus, ja se järjestelmä on saanut myös tämän hallituksen aikana vahvistusta, eli säilöstähän sinänsä tämän kautta voi päästä myös pois. Kansalaisuustesti otetaan käyttöön, selvitetään muiden maiden vastaavia järjestelmiä. Siniset lähtee siitä, että järkevää on, että jos kansalaisuustesti otetaan käyttöön, niin tulevaisuudessa voitaisiin ottaa myös uusille kansalaisille juhlallinen uskollisuuden vala Suomen valtiolle ja perustuslaille, johon meidän yhteiset arvot on kirjattu. Mutta selvitetään ja otetaan käyttöön ensin tämä kansalaisuustesti. Ja lopuksi, arvoisa ministeri, hyvät mediaedustajat, niin Suomen turvapaikkapolitiikkaa ylipäätään tällä kaudella on
tiukennettu johdonmukaisesti ja voi sanoa historiallisesti. Tietysti tilanne huomioon ottaen 2015, niin tämä on ollut yleiseurooppalainen ilmiö. Hallitus on nyt sitoutunut näiden mainittujen toimien valmisteluun ja edistämiseen, käyttöönottoon, kun nämä toimenpiteet edellyttää lakimuutoksia. Ja uskon, että toimittajat huomaa, että aika moni edellyttää. Niin hyvän valmistelun jälkeen me katsomme Sinissä, että poliittinen paine on seuraavalla hallituksella. Ulkomaalaisten turvapaikanhakijana tulleiden henkilön tekemien järkyttävien seksuaalirikosten myötä suomalaiset vaatii oikeutusti myös turvapaikkapolitiikan tiukentamista siltä osin, että suomalaisia voidaan suojella myös tällaiselta rikollisuudelta ja viittaa myös tasavallan presidenttiin tältä osin siihen ajatukseen, että jos Suomesta turvaa hakee, niin ei voi turvattomuutta aiheuttaa suomalaisille. Ja kuten alussa sanoin, niin olennaisinta on nyt ne EU-maiden yhteiset toimet. Kansallisilla toimilla me vain tilkitään niitä aukkoja, mitä EU-tason ongelmista johtuen tulee. Missä EU, siellä ongelma pitää tältä osin kutinsa vielä tänäkin päivänä. Kansalaisilla on siis täys oikeus nyt odottaa, että niin kuin ministeri viittasi, Euroopan unioni tarttuu tiukemmin tähän asiaan. Ja tässä odotamme myös seuraavalta komissiolta vahvoja toimenpiteitä. Toisaalta myös Suomen EU-puheenjohtajamaana on tässä mahdollisuus osoittaa johtajuutta ja suuntaa koko unionille.